haalaria ja kun haalari nousee ylös, niin pudotat taluttimen maahan ja jäät seisot paikalle. Ja katse kohti haalaria. Tää on vaan ihan reipasta. Säry. Askel kohti haalaria. Ne haalarin eteen halausetäisyydelle. Kutsu koiraa ja kyykistys ja älä käännä. Katso vain haalari. Kyykistys ja kutsu koiraa koko ajan. Älä taputtele, kutsu vaan. Kutsu koko aika, kutsu siihen. Aika. Kutsu vaan siihen, nyt kutsu oikein reippaasti sitä siihen. Hieno tyttö, tule tähän. Pyydä, että se tulisi nuuskaseen sitä. Saat katsoa koiraan päin jo. Kehu sitä ja kutsu sitä, houkuttele siinä. Hieno, tule tänne, tule. Hyvä tyttö. Tänne näin, tule, hyvä. Ehkä nyt laita sitä vielä. Ota pois. Joo, tulkaa tänne, ota taluttimesta montaa ja tulkaa tänne. Lasketaan haalariin hetkeksi alaspäin, niin se pääsee sitä sitten tutkimaan.